ulkona. Ei okei vai! Six games each, 1 minute game, 1 minute recovery. So it's a chaos chain. When I'm blown the whistle, leave the ball. Otherwise it's a goal of penalty. Onhan se hieno hetki, että pääsee tänne Stadigalle pelaamaan ja kyllähän tässä on helpompaa pelata kuin hallissa. Ei tarvii matkustaa sinne lippumäkkeen asti ja kyllähän tässä parempi kenttä on, jos paremmin pyörii peli ja kivempihän se on aina tässä omalla Stadigalla pelata. Itse tulit hyvin vahvasti nyt tuohon edustusjoukkueen mukaan talvikauden aikana ja vastuuta on myöskin peleissä kertynyt mukavasti, niin miten tyytyväinen olet omaan tekemiseen nyt tässä talvikaudella? Tosi tyytyväinen on, että eihän tämä mun mielestä olisi voinut paremmin mennä, että vastuuta on tullut ja toivottavasti tulee tulevaisuudessa lisää. Kyllä tykkään monella paikalla pelata, eikä mulla ole sellaista tiettyä paikkaa, että missä haluaisin. Et ihan sama, mutta kai se laitopakki on pienestä pitää ollut ja kai se vieläkin on se oma paikka. Oma tavoite ehkä Veikkausliigan osalta on saa ainakin se debyytti alle ja sitten debyytin jälkeen vaan mahdollisimman paljon minuutteja ja yrittää saada sitä vastuuta itselle lisää. Nyt sitten edessä myöskin maajoukkuekuvio tuossa maaliskuun lopulla tuplamaaottelut Walesia vastaan, niin minkälaisia miettejä sitten Suomen paitaa pukemaan päälle? Hyvillä mietteenkin vaan sitä aina Suomen paitaa pitää päälle ja toivotaan, että pelit menee hyvin ja saa paljon peliä käsille. Hemmo Riihimäki, nyt ensimmäiset ulkotreenit takana kaudella 2022. Minkälainen meininki treeneissä oli? Treeneissä oli tosi hyvä meininki tänään. Kaikki oli tosi energisiä ja iloisia, kun päästiin ulos treenaan. Ja on se niin kuin, tää on oikeat futista, että on paljon isompi tila, tuuli vaikuttaa ja sitten keli vaikuttaa. Ja on tosi mukava ollut ulkoon, pallon liikkuu paremmin ja miehet liikkuu kanssa ja kaikki saa jotenkin enemmän energiaa, kun tullaan tuolta hämärästä hallista pois. Eniten vaikuttaa pallon hahmottaminen kaikissa keskityksissä ja alueen puolustamistilanteissa. Pallo liikkuu eri tavalla, sitten sulla ei ole mitään kiintopisteet hallista ja sitten tuuli totta kai vaikuttaa asiaan. Ja aurinko sitten kesällä, jos sattuisi paistaa joku kerta, niin sekin vaikuttaa. Maalivahtivalmentaja vaihtunut, Jori Särkkä on vaihtunut Joonas Pöntiseen, niin miten, ehkä minkälaisia konkreettisia eroja sitten treenaamisen suhteen on tullut? Pönää ja Jori on totta kai eri aikakaudelta silleen koulutukselta, eli me ollaan menty modernimpaa ja ehkä keskitytään enemmän taktis-teknisiin asioihin. Jorin kanssa oli enemmän ehkä teknistä ja perussuorittamista enemmän, mutta Pönän kanssa on paljon taktisia asioita käydään läpi ja se sopii mulle ja mä tykkään siitä tosi paljon, kun itsekin aika nuori vielä, niin se on mun on opetellut itse sillä tavalla reenaamaan ja se on Pönä on mulle tuttu junnuista, pari kertaa käynyt siellä hakea tatsia ennen kauden alkuun, niin Pönän kanssa ennenkin tehty töitä. Itselläsi myöskin nyt ihan mielenkiintoinen kuun loppu. Nyt EM-jatkokarsinta turnauksessa isännöitti ihan kovia jalkapallomaita. Belgia, Italia ja Saksa nyt tulee sitten vastaan ja itse olet joukkojen mukana tavoittelemassa lopputurnauspaikkaa. Niin minkälaisia ajatuksia nyt sitten tulevasta maajoukkojen kutsusta? Totta kai aina ylpeä maajoukkue kutsusta, että ne ei ole itsestäänselvyyksiä asioita, vaikka ollut joukkueen mukana ihan alusta asti ja päässyt pelaamaankin aina paljon, mutta tosi kova turnaus tulossa ja me ajatellaan sitä lopputurnauksena. Ehkä ulkopuolelta ajatellaan, että ei meillä ole mitään jakoja, mutta joukkueen sisällä meillä on kyllä semmoinen henki, että kyllä me tosta voidaan jatkoon mennä, vaikka vaan voittoja menee jatkoon, mutta kaikki on mahdollista. Me voitettiin Puolan vieras ylivoimaisesti 3-1 dominoiva esitys, 5-6-1 olisi voinut olla. Että meillä on kaikki mahdollisuudet mennä jatkoon ja kotiturnaus antaa edun, että vastustajilla voi olla vähän kylmä pelata täällä. Miten sä näet sitten alkavan Veikkausliigakauden itsesi ja sitten keltamusta joukkueen kannalta? Kausi tulee nopeasti tähän, on ollut tosi rikkonainen pre-seasoni, mutta me kyllä selvitään tästä ja onneksi kausi alkaa kuitenkin kohta, että ei tässä pre-seasoni kuitenkaan jaksa sit liian pitkään. Et totta kai kaikki haluaa päästä pelaamaan kilpailullisia pelejä ja mikä se parempaa kuin päästä aloittamaan kotiyleisöön ja sitten kausi.